No minkälainen pelaaja se poika on, siis jääkiekon pelaaja? Eihän näistä kyllä ammattilaispelaaja olisi tullut. Eli mitä sieltä puuttuu? Ei, no kyllähän oli omassa joukkueessa ehkä, ei nyt ihan paras pelaaja, mutta aika lähellä. Sanotaan 5-6 parhaan pelaajan joukossa, mutta vaikea sanoa, hän lopetti melko nuorena, kun alkoi pelaamaan golfia, niin silloin jääkiekko jäi. Niin golf tuli ja sitten tuli tytöt ja... No niin, no tytöt kai tullut jo aina siellä. Näinhän sotkee hyviä suunnitelmia, nuorten miesten suunnitelmia. Joo. No mennäänpä katsomaan sitä teidän. Teillä on normaali aitiohan, teillä on aina jossain tuossa lähellä, eikö se ole? Tai mistä istutte? Mä istun tässä näin, joo.